43 vuotta sitten, niin oli aika tarkkaankin, niin oli ensimmäistä kertaa elämässäni kännissä. Keskosena synnyin keisarileikkauksella kilo 190 grammaa. En siis varsinaisesti syntynyt tuolloinkaan. Kohdusta otettiin pois. Normaali alatiesynnytys, mutta sokeriarvot oli viikon päästä hirveän korkealla. Niin sitten, kun mulla oli varmaan kämmenselkä ollut mun peukalon kokoinen, niin siinä on sitten kanyyli, mihin on isketty Spiritus Fortusta, tutummin Pirtua. Koska siellä jossain tilavuusprosentti 97%, että saadaan ne sokerit alas. Puhun ehkä vastoin parempaa tietoa, niin, mutta 80-luvun alussa vasta tämä touhu niin loppui. Mitä todennäköisemmin tässä tulee uudemmankin kerran sanottua, kun näitä bändejä tässä tulee vastaan, että näähän osaa soittaa, mutta siis mitään kovin uniikkia tässä bändissä ei ollut. Tuohon Mimmiinhän ne silmät nauliutuu. Ja eiköhän siinä sitä ollut sitä läppää tarpeeksi tuosta. Kyllä mä sille 7 annan. 7 pistettä. Tämähän menee aika hyvin, ihan niin kuin olisi koko pienen ikänsä näitä pisteyttänyt. Kyllä saanut niin kuin yhdestäkään sanasta selvää, mutta mä jämppäsin tuohon kitaristiin. Mä uskoisin, että tää bändi jälleen kerran on lavalla enemmän edukseen. Kyllä tää on ysin bändi. Tää on ysin bändi. Kolmekymppiset mimosat kuuntelee tätä. Harjoittelee 40 kriisiä varten. 50-senä saadaan sitten kyllä lätty kireelle, kun vaikka ei muuta, niin lukkotongeilla tuolta. Niin. Mutta kun 40 kriisi ja se ikänsä pohtiminen, niin ei se ole pelkästään ulkonäköasia. Metroseksuaali on hiukan eri asia kuin 70-luvun alun Ruotsissa Slussenilla. Tää saa jostain syystä 9. Oh. Pitäisi olla silleen, että mun olisi pitänyt kuulla näin niin kuin vuoden välein, että mä muistan, miten mä oon antanut pojoja aikaisemmin. Mutta tää saa hyvälle tuulelle vilpittömän ihmisen. Pitää jättää vähän tulkinnanvaraa sitten. Jos tää ei saa hyvälle tuulelle, niin ei ole sitten kyllä hyvä omatunto tyynynäkään. Tai sitten on vaan yksinkertaisesti kade. Mä räiskäsin siellä 10. Mä oon niinku kansakouluopettaja konsana. Varmaan aika moni sanoi, että se virhe tapahtui jo siinä vaiheessa, kun alkoi tulee räppiä, mutta se oli aika hyvän kohtaan toi fitnesshiiri. Tänä päivänä fitnesshiiri, aikoina se Notkea Rotta, niin se kaveri osaa kyllä räpäyttää ja sen flowhun ei eksy tällaisia voin, toit niin kuin riimityksiä. Että se riimeihin mahtuu, että ostipiirakoita, joita leiporyhmä kroonikoita. Vanhat mestarit Helismaa ja Kärki ja tälleen, niin kyllä ne aika paljon on muokannut mun käsitystä siitä, että mikä on hyvää lyriikkaa. Siis, tälläkin on annettava 10. Jos hankkii psykopelibändin festareille, kannattaa panostaa laatuun ja Necromantics edustaa genressään laatua. Keihästäjällä, niin sillä on tommonen jenkkilapio niinku. Voi herra jestas, kyllä sikäläinen haudankaivu on rankkaa hommaa, kun pistolapio ei ole keksitty. Ja se toi kahvakin on vaan tollanen saakelin tappi tuolla päässä. Tuo jenkkilapio, niin se on kyllä mua aina jotenkin hämmästyttänyt. Tulee niinku aasinsiltaa, niin pitkä aasinsiltaa, että mä poltin se jo kummastakin päästä.
En mä voi antaa kuin 10 Necromanticsille. Ja vielä mä kuuntelin sen biisinkin, että nyt on pakko rinnastaa Reklaslavia. Tää ei pärjää Reklaslaville. Kitaristi on kyllä kovempi, tai sitten Reklaslavin kitaristi niinku himmailee, tai sitten se on laitettu himmailemaan, että se ei riko sitä kaavaa ja kokonaisuutta, mitä Sehän tässä nyt hämää, että paljonko mä annan tuolla pojoja. Mä antaisin Reklaslaville enemmän sen takia, koska se on uudisraivaa ja tienraivaa ja mun on helppo antaa tälle 8, koska ei ole Reklaslavin voittanut. Mut sitten taas tää olisi saanut 7 ilman armotettua kitaristia. Mua nyt hämää se, että mä en muista paljonko mä tälle pojalle yleensäkin annoin. 8. Mikään naimisiin menoasia on toi Porisperässä piipahdus, mutta se voi olla sellainen asia, että kun sinne menee vaikkapa örinämusaa kuuntelee, niin sitä viheltelee kotiopäin mennessään Eerinia.